Tänään mä kerron ihan tälleen oma lehmä ojassakin siitä, että mihin tarinaterapiaohjaajaa tarvitaan. Eli miksi mä olen tarinaterapiaohjaaja, mikä mun funktio on, mikä mun käyttötarkoitus on. Ja niin kuin myös tietyllä tavalla haluan kertoa myös tietysti sen, että tämän perusteella sä pystyt myös itse miettimään sitä, että haluaisit sä esimerkiksi palkata mut. Ja sulla olisi, että olisiko sulla tarve siihen. Tietysti tarinaterapeuttia tarvitaan ohjaamaan ja opettamaan tätä menetelmää eteenpäin. Ja ikään kuin levittämään tätä ilosanomaa muille ihmisille. Ja opettamaan siitä omasta kehosta ja siitä tarinasta. Ja kertomaan, että mikä on ok ja mikä ei. Ja niin kuin auttamaan siinä rinnalla ja luomaan sitä turvallisuutta siihen harjoitukseen. Harjoiteltiin sitten isossa ryhmässä, pienessä ryhmässä tai ihan kahdestaan ohjaajan kanssa. Sitten kun tarina on tehnyt vähän pidempään, esimerkiksi meikäläisen tapauksessa, niin mä esimerkiksi koen tosi vahvasti tarvitsevani ohjaajaa. Mä oon sen tyyppinen ihminen. Eli esimerkiksi silloin, kun mun omassa prosessissa tuli semmoinen pieni jumiutuminen, eli se liike tyssäsi johonkin kohtaan ja musta tuntuu, että niinku, tämä on niinku viikossa toiseen sama homma ja se homma ei niinku liiki mihinkään ja mä alan niinku turhautua siihen, että joku on niinku jumissa ja jotenkin mä en osaa tehdä sille mitään. Niin siinä kohtaa ohjaaja on tosi kiva olla olemassa, koska ohjaaja tietää, mitä tehdä. Ohjaaja voi tehdä interventioita, ylipäänsä todistaa sen tilanteen, että sä täriset ja silläkin on jo tosi iso voimallinen vaikutus sillä, että sä et tärise yksin sun omassa rauhassa, vaan se, että sun ympärillä on ihmisiä tai joku kattoo, kun sä täriset. Ja mun tapauksessa vielä se, että mulle tehdään niitä interventioita, eli kosketaan johonkin kohtaan, ikään kuin liikutetaan, lisätään tai hiljennetään sitä tärinää erilaisilla tavoilla koskea eri paikkoihin, eli vaikka olkapäähän tai päähän tai käsiin tai jalkapohjiin tai jalkapöytiin. Ja se vaikuttaa muhun eri tavoilla. Sitten tietysti mä osaan myös ohjeistaa tämmöisiä itseinterventioita, eli aina jos ei niin kuin ohjaaja ole paikalla, niin pystyy myös tekemään itse itselleen jonkin tyyppisiä interventioita, joka esimerkiksi lisää sitä tärinää, vahvistaa sitä tärinää tietyllä alueella ja voi niin kuin sen kautta ehkä myös avata niitä pieniä lukkoja, oli ne sitten niitä johonkin tunteeseen liittyvää tai johonkin muistoon tai traumaan tai muuhun stressaavaan asiaan liittyviä asioita. Sitä ei tiedä välttämättä eikä sitä välttämättä saa koskaan tietää, koska joillekin tunteet tulee läpi ja joillekin niitä ei välttämättä tule ja joillekin tulee muistoja ja toisille taas ei. Mutta ohjaajan tehtävä on ennen kaikkea kulkea siinä rinnalla, olla siinä kuuntelemassa, kertomassa, että kaikki on hyvin, luoda sitä turvallisuuden tunnetta. Ja esimerkiksi varsinkin kun on vaikka epävarma ja isoliikkeinen tärinä ja itsellä on sellainen fiilis, että itsesäätelykyky ei ole vielä ihan kondiksessa, niin silloin niin ehdottomasti se ohjaaja on erittäin tarpeellinen. Tai vastaavasti, jos jotain fyysisiä rajoituksia tai henkisiä rajoituksia, niin ohjaajan kanssa on kaikista turvallisinta tehdä. Nopeasti kerrattuna, mikä on ohjaajan tehtävä? Luoda turvallinen harjoitteluympäristö ja mukava olo olla siinä tilanteessa. Sekä myös jos tulee jotain jumiutumistilanteita ikään kuin omaan prosessiin, niin ohjaaja voi auttaa siinä. Eli lisätä sitä tärinää jollain eri alueella suuntaamalla sitä johonkin suuntaan tai vastaavasti rauhoittamalla sitä tärinää tai kasvattamalla sitä tärinää riippuen siitä asiakkaan tarpeesta. Sekä tietysti oikeastaan ihan ensimmäisenä se, että opetellaan, päästään käsiksi siihen omaan tärinäprosessiin ja siihen omaan palautumismekanismiin, niin ohjaaja auttaa siinä jo ihan alkuvaiheessa. Kiitos kun katsoit ja ensi kertaan.